Dalcinin seuraavassa väliajassa kokema tappio on 66/100 ja sen jälkeen hyppy on vielä takapainoinen. Ranskalainen tuskin kerkiää tänään kärkeen. Ja sitten tulee ulos ajoja virhe ja samalla hän vähän lyökin itseään tuohon jäiseen radan pintaan. Suksi ottaa kiinni ja peli on menetetty saman tien. Kaatumiset ovat olleet osa ranskalaista myöskin aikaisemmin ja nyt hän satuttaa olkapäänsä, mutta nousee saman tien kuitenkin omin voimin ylös. Katsotaanpa hidastuksesta, mitä oikein tapahtuu. Siinä menee, taitaa polvi osuu ihan keppiin ja menee niin läheltä keppiä, että polvi osuu ja se nappaa heti suksen poikittain ja sen jälkeen on mennyt noissa vauhdeissa. Jo vuonna 2002 olympiakisoissa hän oli syöksylaskussa 11 ja tuli silloin kaatuen maaliviivan yli ja säilytti kuitenkin siinä vaiheessa vauhtinsa sellaisena, että